Morjesta vaan kaikki, mitä kuuluu, sori, mä en oo tehnyt 2 viikkoa videota, älkää satuttako siitä hyvästä, mulla on ollut hirveästi kouluhommia, ja sitten mä oon muuten vaan laiska. Mutta tässä taas ollaan, joten jälleen on aika tehdä videota. Ties kuinka monta nenätahraa mulla on tuossa linssissä, kun mä aina tuun tähän kameraan, että... Tämän videon nimi on Parhaat paikkakunnat, eli mä tuun esittelemään 10 mun omaa suosikkipaikkakuntaani. Huom, mun omaa, jos mun oma paikkakunta se ei ole siellä, niin elä herppaa, koska nää on meikäläisen paikkakuntia, jotka on mulle tärkeitä, missä mä oon asunut, tai niissä on jotain muuta syvempää merkitystä mulle. Mutta ehdottomasti jätä sää suosituksia, millä paikkakunnalla mun pitäisi joskus tulla itse käymään, ja... Mitkä on sun lemppari paikkakunnat? Mutta nyt tästä lähtee meikäläisen lista! En mene taas liian lähelle, ettei nenä taas tahraa tuota. 10. Vuokatti. Ja Vuokatista on tullut aika sellainen taianomainen kaupunki itselleni, koska mä itse asiassa tarkalleen edes muista, minkälainen se on. Mutta me ollaan pienestä asti käyty useamman kerran siellä lomareissulla Katinkullassa. Ja Katinkulta on siis kylpylä Vuokatissa ja siellä on myös kaikkia sisätennishalleja, kaikkia liikuntajuttuja, pelihalleja ja näin. Ja mä muistan, kun mä joskus pienenä noin 3-4-vuotiaana pelasin Super Nintendoa siellä. Mulla on itse asiassa mun lapsuuteni videot, niin pätkä Katinkullasta, kun mä oon pelaamassa siellä. Ja se on aivan huikea place ja mä oon iloinen siitä, että mä pääsen käymään ensi viikolla Superparkissa ja sitten Katinkullassa. Me mennään YouTube-sakilla siellä hervaalakkoja näin käymässä, niin kuitenkin se on siisti paikka ja mä oon innossa, että mä taas näen sen, koska mä oon tarkalleen tiedä, minkälainen se on, mutta mä tiedän, että siellä on hyvin paljon lämpimiä muistoja. Mä muistan vieläkin, miten mä leikin tinasotilailla siellä. 9. Oulu. Oulu on aika lähellä mun kotipaikkakuntaani ollut aina, eli se on oikeastaan lähimmäinen tällainen isompi kaupunki ja mä en itsessään ehkä hirveästi tykkää Oulun ilmapiiristä, koska musta tuntuu, että Oulussa aina haisee hirveet tehtaat tai tällainen, mutta se on mun mielestä mukava kaupunki, se on hyvin simppeli, yksinkertainen, siellä on mukavia kauppoja. Se on ylipäätään sellainen, että aina kun on joulu lähestymässä, niin Oulu on sellainen paikka, minne mennään ostamaan joululahjoja tai synttärilahjoja tai jotain. Ja se on semmonen shoppailukaupunki ollut aina itselle. Sitten mun isosisarukset on opiskellut siellä ja... Tällä hetkellä itse asiassa monet mun hyvät ystävät opiskelee Oulussa, eli siellä on tullut monesti käytyä näin. Se on hyvin tuttu kaupunki mulle perinpohjiin ja dikkaan kovasti. 8. Sievi. Sievi on Pohjois-Pohjanmaalla ja mun mummu ja pappa on asunut siellä, lisäksi mun iska on sieltä kotoisin. Ja Sievi on nimenomaan sellainen mökkipaikkakunta ollut mulle aina, koska mä oon aina mökkeilty siellä pienestä lähtien. Ja siksi sieltä on hyvin paljon lämpimiä muistoja niin kalastuksen, uimisen kuin vaikka normi... grillivakkaran grillaamisen kanssa ja näin. Ja lisäksi kaikki venetsialaiset mä aina vietettiin siellä, ja venetsialaiset on siis sellainen Pohjanmaalla oleva tärkeä juhla, niin kuin mökkikauden päättäjäiset. Mä en ole ihan varmaan kuin etelässä ja jossain Savossa päin, niin venetsialaisia, mutta kuitenkin Sievi, se on niin kuin yhtä kuin mökki ja venetsialaiset. 7. Jyväskylä. Jyväskylä on hyvin tärkeä kaupunki minulle ja mun tyttökaverilleni Empulle. Mutta Jyväskylä on siisti kaupunkinakin, koska se on jotenkin niin semmoisen laajan oloinen. Tuntuu, että se on tosi iso se kaupunki. Jotenkin tuntuu, että siellä pystyisi vaan mennä 3 kilsaa jonnekin suuntaan ja vieläkin oot kaupungissa, niin kuin siellä ydinkeskustassa tai jotain. Ja lisäksi silloin viimeksi, kun mä kävin siellä, niin oli loistavat helteet ja oli paljon viheriä ja linnut lauloja ja kaikki. Siitä jäi jotenkin tosi taianomainen fiilis. Ja siellä oli yksi hyvä uimaranta. Mä en oikein muista, missä se tarkalleen siellä. Siellä joku kirkko ja sen lähellä sellainen hyvä uimaranta, jossa oli hirveästi populaa. Siellä oli myös lentopalloverkkoja ja kaikkia. En osaa sen paremmin perustella, mutta Jyväskylästä jäi hyvin lämpimät fiilikset ja ensi kesän aivan taatusti meidän Jyväskylään, koska mun on pakko päästä sinne, se oli niin makee place. 6. Kuopio. No, Emppu asui ennen Kuopiossa, eli mä tulin luonnollisesti aina Rovaniemeltä asti käymään hyvin useasti Kuopiossa, eli mulla on ylipäätään jo siitä side tähän kaupunkiin. Ja lisäksi sitten Kuopio ylipäätään kaupunkina on mun mielestä hieno, koska se on, siellä on niin paljon vesistöjä. Mistä tahansa sä ajat Kuopiolle, sä aina menet jostain hienoista vesistöjen ohi. Siis mä en tiedä, onko se Saimaata tai mikä se iso järvi, mikä siinä on. Joku Kallavesi olisiko ollut. Ja se on erittäin hieno, etenkin kesällä. Ja mä rakastan etenkin, jos junalla mennään sinne, niin aina kun mennään vesistöön yli, niin mun mieli lepää. Ja ylipäätään tosi selkeä kaupunki. Tuntuu, että se on aika tiivistetty, mutta siellä on kuitenkin kaikki tärkeää. Niinku, kaikki tärkeää löytyy, sitten siellä on Puijon torni ja kaikki mahtavaa ja en mä tiedä, mä tykkään todella paljon siitä, koska se on niin veden lähellä ja vesi on mulle silleesti tärkeä. Okei, mä en tykkää uija, mutta vesi on niinku maisemana todella kaunista. Siisti, suosittelen kaikille. Lisäksi pienenä mä aina kävin siellä. Siellä oli se joku museo, missä se täytetty mammutti, tai ei oikea mammutti tietenkään. Mutta niin, se mammutti oli pienenä pelottava. Tiedätkö mitä tarkoitan? 5. Kilpisjärvi. Kilpisjärvi on tieten Suomen pohjoisin, tai ainakin yksi pohjoisimpia paikkakuntia. Ja Kilpisjärvi, siellä on myös tämä mahtava saana, eli saanatunturi. Ja
Kilpisjärveltä menee ihan vaan pari kilsaa, että päästään Norjan puolelle. Ja Kilpisjärvellä me käytiin viimeksi mun perheeni kanssa joskus, olisiko ollut 2008 vai 2009 vuonna. Ja se on todella kaunis siis Kilpisjärvi. Se on niin pohjoisessa, että se ilma on niin raikasta ja sellaista jotenkin siistiä. Mä tykkään siitä, että etenkin silloin jos kiipeät saanan päälle, niin saanatunturin päätä, kun katsoo Norjan päin, niin se vuoristot, siis vuoristot näyttää tosi upeilta. Ja sit siellä näkyy kaikkien vuorten huipulla lunta ja tällä tavalla, koska ollaan jo niin ylhäällä. Ja se on jotenkin siisti, miten kun ollaan Suomen puolella Kilpisjärvellä, niin se on semmoista hienoa tunturimaisemaa. Mutta heti kun sä menet Norjan rajan yli, niin Norjassa ne muuttuu oikeasti ne tunturit niin kuin vuoriksi. Se on niin makeen näköinen ja me käytiin Skibottinissa kanssa siitä, eli Kilpisjärvestä seuraava kaupunki tuolla Norjassa. Ja se oli niin upea paikka, että mun on pakko joskus mennä sinne. Mä aina itse asiassa Empulle on sanonut, että mä joskus vien sut Kilpisjärvelle, koska se on niin makea place. Siinä on pakko taas joskus päästä ja se on jotenkin sympaattinen se kaupunkikin. Siellä on tyyli yksi semmonen pikkunen ruokakauppa ja en mä tiedä. Olisi hauska olla kilpisjärveläinen. Onko joku mun katsojista Kilpisjärveltä kotosi? Se olisi tosi mielenkiintoista tietää. 4. Rovaniemi. Täällä ollaan tälläkin hetkellä Rovaniemellä. Ja Rovaniemi, mä oon aina kuullut Rovaniemestä hyvin paljon hyvää. Ja itse asiassa mun kummitäti on opiskellut Rovaniemellä. Ja jotenkin tuntuu, että Rovaniemi oli aina sellainen kaupunki, jota mulle suositeltiin, että jos joskus meet opiskelemaan ammattikorkeakouluun tai sitten yliopistoon, niin kuin luonnollisesti halusinkin mennä, niin Rovaniemi on kaupunkina aivan loistava opiskeluihin. Ja meikäläinen tarttui siihen syöttiin ja sen jälkeen mä oon liikunnanohjaajasta täällä ammattikorkeakoulussa justiin opiskellut. Ja mä tykkään todella paljon Rovaniemistä. Tää on hyvin selkeä paikka ja jotenkin täällä on ilmanlaatu niin paljon parempaa kuin jossain etelässä päin ja mä tykkään siitä. Ylipäätään se on hauska, että koulumatkalla sä saat välillä nähdä poroja kävelemässä. Se on kuitenkin sellaista, mitä ikinä näet tuolla niin etelämmässä. Niin ne on semmosia pikkujuttuja, mitkä tekee sitä spesiaalia. Lisäksi Rovaniemellä on totta kai korvatunturi tai siis tämä Santa Park ja se on niin jotenkin, en mä tiedä. Tää on sellainen jouluinen kaupunki. 3. Tampere. Tampere on näistä isoista kaupungeista Suomessa kaikista paras mun mielestä. Ja mä en ikinä lähti sitä etelämmäksi, koska Helsinkiä nämä on syvältä, ei koskaan. Mutta Tampere, se on jotenkin fiilikseltään niin erilainen, niin hauska paikka. Mä tykkään sitä puheesta, mitä Tampereella puhuu. Siellä on jotain outoja sanontoja, niinku kaikki on niin helmeä ja kaikki on da-da-da. Se on jotenkin siisti Tampere. Ja etenkin ilmaveivauksen tähtiaikana, silloin kun se laji oli todella kohonnut, korkeuksia oli hirveästi harrastaja ja näin, niin Tampere oli sellainen ilmaveivauksen keskittymä. Ja mä tulin aina käymään Tampereella kaikkien veivimiittejä ja tämmösten parissa. Ja sen jälkeen mulle jäi Tampereeseen tärkeä side. Siellä on todella paljon huippuja tyyppejä, mutta joskus 2011 vuoden jälkeen mä en oikeastaan hirveästi käynyt Tampereella. Ja se on mua hyvin paljon vaivannut, mutta nyt oli mahtavaa, kun me viime kuussa käytiin tosiaan syyslomareissulla Tampereella niin Empun kanssa, niin se on yhtä huippupaikka, kun mä muistinkin. Ja me nautittiin molemmat niin paljon siitä skenaariosta, koska siellä oli niin paljon tuttuja paikkoja, mutta ei kuitenkaan liian tuttuja. Me vaan tutkittiin koko Tampereen, me käveltiin koko Tampereen keskustan se alue läpi ja se on vaan niin upea kaupunki. Ja mä oon itse asiassa monesti puhunut, että jos olisi yksi kaupunki, johon mä haluaisin joskus muuttaa asumaan vaikka pariksi vuodeksi, niin se olisi Tampere. 2. Kalajoki. Kalajoki on aivan huikea paikka Pohjois-Pohjanmaalla, ja ootte varmasti kuullut Kalajoen etenkin juhannuksen tai jonkun muiden festareiden merkeissä, mutta kuitenkin Kalajoki on ollut aina itselle niin kuin toinen kotipaikkakunta, koska mulla on hyvin paljon sukulaisia Kalajoelta, ja lisäksi me aina käydään siellä hyvin useasti justiin tämän takia. Ja Kalajoki on sellainen kesäinen kaupunki ollut aina itselleni, ja etenkin hiekkasärkät on paras juttu Kalajoella. Mä rakastan hiekkasärkiä, koska kun sinne menee, niin tuntuu, että enää ei olla Suomessa. Aina jos joku tyyppi näkee ensimmäisen kerran hiekkasärkät, se on aivan, että mitä mä edes tiedän, että Suomessa on tällaista. Mutta mä oon jotenkin tottunut pienestä asti siihen, niin se on ihan normaalia itselle. Mutta se on vaan aina yhtä hieno paikka. Sieltä on niin paljon muistoja, niin aivan lapsesta kuin ihan nykyiästäkin. Aina kun on juhannus, aina kun on lämmin kesäpäivä, aina kun on joku hieno venetsialaiset tai joku muu hieno hetki tulossa. Kalajoki on aina varma paikka. Jos et tiedä minne meet, niin mene Kalajoelle. Sulla on aina hauskaa Kalajoella. Ja number one! Ylivieska. Ylivieska on mun kotipaikkakuntani Pohjois-Pohjanmaalla, eli mä oon asunut melkein koko ikäni Ylivieskassa, kunnes sitten mä
armeijan jälkeen menin opiskelemaan Rovaniemelle. Tää on mun oikeastaan toinen paikkakunta, missä mä oon ikinä asunut. Mutta Ylivieska, se on tärkeä kaupunki mulle nimenomaan vaan sen takia, että mä oon asunut siellä, käynyt koulut siellä. Siellä kaikki ihmiset tuntuu olevan meikäläiselle niin tuttuja, siis nimenomaan mun ikäiset, vähän nuoremmat, vähän vanhemmat. Ja se on jotenkin jännä, kun mä joskus aina pienenä ihmettelin, että miten äiti ja iskä pystyy aina tuntea kaikki mahdolliset niin kuin meidän kotipaikkakuntalaisen. Mutta nyt taas kun on tässä iässä, niin tuntuu, että Ylivieskasta kaikki ihmiset jotenkin tuntee jollain tapaa. Tai ainakin tietää kasvoilta tai jotain. Se on jotenkin jännää. Mutta se on mun kotipaikkakunta. Mä rakastan kaikkia siellä. Ja siellä on maailman paras ruokapaikka kuin Turkin pippu, niin suosittelen kaikille. Ja niin, mä pystyisin puhua Ylivieskasta oikeastaan loputtomiin, mutta kiteytetään se siihen, että Ylivieska on mun mielestä kesäisin vaan niin kaunis paikka. Mutta siinä oli meikäläisen suosikkipaikkakunnat, ja nyt ehdottomasti jättäkää kommentteja teidän omista lempparipaikkakunnista. Ja myös suositelkaa, missä paikkakunnilla mun kannattaisi joskus tulla käymään, koska mä todellakaan oon käynyt kaikissa Suomen paikkakunnissa, on varmasti hienoja paikkoja, mitkä mä oon missannut. Mutta kuitenkin, pahoittelut vielä siitä, että mä en oo kerennyt oikein videoita tehdä vähän aikaa, koska niin paljon vaan kouluhommia. Jos se olisi vaan siitä kiinni, että olisi koko ajan aikaa. Mä tekisin tyyliin koko ajan vaan sketsejä ja kaikkea muuta, mutta ne on niin aikaa vieviä, mulla ei tällä hetkellä ylimääräistä aikaa, joten en pysty toteuttamaan niitä. Me koko ajan puhutaan mun kaverini Samin kanssa, että meidän pitäisi kuvata jotain uutta sketsiä tai jotain, mutta me ei keretä! Mutta toivottavasti tää viimeistään joululomalla hellittää, sitten päästään jälleen tykittää jotain hauskaa, mutta toivottavasti te myös nautitte näistä normaalista vlogipätkistä täällä Rovaniemellä. Mutta kuitenkin, pitäkää huolta itsestänne, hauskaa loppuvuotta, kohta tulee joulu, olkaa innoissaan siitä. Täällä ainakin alkaa Rovaniemellä olemaan jo aika paljon jouluvaloja ja joulukuusia. Mutta hei, palataan seuraavassa videossa, se on nyt, moro, yeah!